Laatunet on ympäristöterveydenhuollon digitaalinen laatujärjestelmä, joka on suunniteltu kuntien käyttöön. Tarve sille on suuri, sillä laadun hallintaa ei useinkaan tehdä järjestelmällisesti, vaikka se on elintarvikelain mukaan pakollista. Syynä ovat hajallaan olevat tiedot ja keskenään erilaiset järjestelmät. Auditoinneilla puutteita on havaittu toiminnan tavoitteellisuudessa, tulosten mittaamisessa ja seurannassa sekä korjaavissa toimenpiteissä. Valvontayksiköt tarvitsevat käyttöönsä perusrungoltaan yhtenäisen, valtakunnallisen laatujärjestelmän, jolla on yhteiset mittarit. Se mahdollistaa tietojen vertailtavuuden ja nostaa toimialan laatua. Laatunet palvelee laatua ohjaavana sekä arkityötä ja johtamista helpottavana työkaluna. Laatukäsikirja, palvelukuvaukset ja auditoinnit perustuvat ISO 9001 standardiin sekä terveydenhuollon SHQS-laatujärjestelmään. Laatunet-järjestelmä tarjoaa täydellisen jatkuvan parantamisen syklin sisäisine ja ulkoisine auditointeineen. Laatujärjestelmän luotettavuuden varmistaa kerran vuodessa kokoontuva laatuneuvosto, joka on ulkopuolinen ja riippumaton arvioija. Laatunet on helppokäyttöinen ja valmis itsessään, eikä vaadi käyttäjältä mitään erityisiä toimenpiteitä. Ja järjestelmä on suunniteltu palvelemaan erityisesti valvontayksiköiden käytännön tarpeita. Laatunet. Todennettua laatua ympäristöterveydenhuoltoon.